Nytköhän tää on näin iso. Sitten se on pinkkiä pärähtää. Niin on varmaan tekninen osa, kaikki ihmiset kännissä. Ai niin se. Niin se. Kato mikä siellä nyt. Noniin. Tekninen korjautuva. Kato. Miten se syö miten se syö akkua tää? Tätä mä ihmettelin, miksi tää on näin tää zoomaa niinku lähellä. En mä oot mitään zoomia käyttää. Miten se syö akkua tavallaan? Kyllä se syö. Kato. Ei se tarvii neuvotella. Mikäs se siellä? Se oli jo tullessa. En puheessa saanut mitään siellä.